Eri latausjärjestelmien kokonaiskustannuksia voi olla vaikea hahmottaa tarjousvaiheessa piilossa olevista kustannuksista johtuen, puhumattakaan järjestelmän elinkaaren aikana aiheutuvista kustannuksista. Parking Energy tarjoaa kokonaisjärjestelmän lähtökohtaisesti avaimet käteen periaatteella, vastaamaan nykyisiin ja tuleviin lataustarpeisiin. Parking Energyn latausratkaisun kustannustehokkuus käy selväksi, kun investoinnin kumulatiivista hintaa tarkastellaan pidemmällä aikavälillä. Vaikka alkuinvestoinnissa ei olisi suurta eroa, voi ratkaisumme tulla 10 vuoden aikana jopa puolet halvemmaksi kuin kilpailijan vastaava. Sillä pikaliitin järjestelmämme ansiosta latauspisteiden lisääminen ja vaihtaminen onnistuu nopeasti ja vaivattomasti ilman sähkömiestä ja palvelukatkoksia. Parking Energyn järjestelmä ei ole ainoastaan kustannustehokas, vaan myös yhdenvertainen ja helppo latausratkaisu, nyt ja tulevaisuudessa.